Päivä, terve lohk suomakilli. Tai missä käs luo mun ohkuun? Joo, mitä kaalke tai kun min homma kun? No mun pro game, no mun pro kolaasti. Ja minkä täällä johkaattien, suoppa johkaattien vähän kolaasti. Mus voitte aina, mä ehkä mus lehmaa te kossia meiltä. Kaalke mun jo vähken kolaasti tappe. Tai missä aikta hommat? Käs luo mun ohkuun. Ei minä saa kyllä laikalla, tussiikkoittu. Joo, ja tämä on se old school, täällä mä voin tuossa stream Twitchiin, mä enpä YouTube stream Inge Facebookiin. No, että Twitchin, joka vettä mun striimikä, siis tämän hän lehpitte. No niin. Ja muistin näillä rääin mun juttuja, aina ne on, eikö? Kutaikki, kutaikki malkkana, kun lokkeen säks tarvikilli. Kuus, suomakilli.